sovitellaan vähän akkua tuohon paikalle. Juuri ja juuri se mahtu sinne. Ihan alimmassa asennossa se on nytten tuossa niin alhaalla, kun se pystyy olemaan. Joo, jos sitä yhtään tuosta siirtäisi, niin sitten täytyisi ottaa toi akkuteline tuolta irti ja reikiä vähän pidentää sieltä. Siellä on semmoiset pitkät reijät. Ja akun teline on sitten kiinnitetty tuohon siihen juomapullotelineen paikalle. Ohjausyksikön paikka vähän tässä pohdituttaa. Tuossa se olisi aika hyvä se paikka, mutta valitettavasti sitten tämä akku ei mahdu sitten tuohon paikalle. Täytyy etsiä sille uusi paikka. Ratkes tääkin ongelma, kun akun virtapiuha ei yletä, jos se on tuolla. Saati sitten, että se olisi tuolla ylempänä. Eli täytyy toi laittaa mahdollisimman lähelle akkua toi ohjausyksikkö. Nyt on laitettu vasempaan polkimeen toi tuommoinen magneettikiekko. Ja sitten laitetaan vielä tämmönen anturi, joka sitten huomaa milloin poljetaan. Joo, ei mennyt toi ihan heittämällä paikalleen toi kehä, sitä piti vähän remelillä vähän avartaa, että se meni tuohon polkimeen. Joo, nyt on tehty vähän kytkentöjä. Eli täällä on nyt toi polkutunnistin, sitten toi on ihan vaan Jeesusteipillä toi ohjausyksikkö tuolla rungossa kiinni, vähän vedetty vaan johtoja sen verran, että pystyttäisiin ehkä savut ottaa tästä pihalle. Pikkasen latasin akkuu ja muuta, että katsotaan toimiiko ja jos lähtee toimiin, niin sitten tehdään vähän pysyvämmät asennukset ja siistitään nuo sähköt sitten, mutta nyt ne on sen verran, että sitä voi testata. Sen verran on vielä poikkeamaa alkuperäiseen asennukseen, että jarrupaineanturit on asentamatta. Ja sitten toi momenttituki on laittamatta tonne kiinni. Periaatteessa tämän tehoinen pyörä niin toimii ilman momenttitukeekin, mutta kyllähän se nyt olisi ehkä ihan hyvä olla siellä paikallaan. Ja kokeillaan. Laitetaan akusta ensin virrat päälle. Sitten täältä virtanapista virrat päälle. Kappas. Sähkö tuli. Mitäs sillä näkyy? 40,7 on akujännite ja 24 astetta on lämpötila täällä. Sitten nopeus näyttää nollaa ja vitonen on joku tieto. Täytyy katsoa, mikä toi tieto on. Sitten vaan kokeillaan. Lähteekö sähkömoottori pyöriin, kun mä lähden pyörittämään tätä poljinta? Joo, eipä se vielä toiminutkaan. Asetuksista piti toi C1-asetus laittaa arvoon 5 tai 6 tai 7. Eiköhän se sitten lähdes kulaamaan. Pellaan se vitonen sinne. Eli toisin sanoen nyt siellä olisi sitten polku. Tunnistin sitten oikean tyyppinen asetus sille. Katsotaan lähteekö pelaamaan. Joo, eipä lähtenyt edelleenkään toimimaan avustus. Talutusavustin kyllä tuntuu toimivan, mutta jostain syystä nyt toi polkuavustin ei toimi. Tutkitaan. Toi anturi nyt on tilapäisesti tuossa kiinni vähän miten sattuu, mutta mä nyt sitten otan siitä mitat ja mallinnan sen sitten vaikka jollain 3D-softalla ja teen siitä sitten
3D-tulostamalla semmoisen kannakkeen sille. Saadaan sitten toi anturi sitten magneetteja vasten sitten oikealle etäisyydelle. Tollainen 3D-malli. Eli pyöristykset noita runkoputkia varten ja sitten reijät noita nippusiteitä varten. Tuosta laittaa runkoputkeen kiinni ja tuosta laittaa sitten se anturi kiinni. Voidaan laittaa eri paikkoihin ja sitten tämmöinen ura, miksi se anturi tulee. Ihan piece of cake. Kiitoksia taas kaikille katsojille. Palataan seuraavan videon parissa asiaa, jolloin ehkä sitten jo ajetaankin tuolla pyörällä. Moi moi!